Morjes, morjes. Nyt lähdetään käymäänkin Lappeenrannassa syömään satamassa vaikka vedyt. Noin, nyt me tultiin tänne Lappeenrannan sataman viereen. Katsotaan löydetäänkö me jäätelö tai ne vedyt tai atomit. Siinähän niitä olisi vetyjä ja atomeita. Sen vedyn voisi ottaa tuolla juomalla. Yksi vety. Ja kahvi. Mitä mausteita siinä? Voi laittaa kaikki. Ja savukin. Savukin. Kinkkupiirakka ja siihen tota... No varmaan voi kyllä, mulla vastaa kurkkusalaatti. Sinappi, ketsuppi, kurkkusalaatti. Ja kiitos. Savu ja sitten tuot vetyyksi ja siihen perkkä sinappi ja voi. Papulle kinkkua. Kiitos. Kiitos. Sitten kaksi kahvia. Papu sai kinkkua. Papu liini. Jäähänkö tota... Nyt katsotaan, mennäänkö että tuohon? Ei vetäisi tuota, tätä hihnaa. Mennäänkö tuohon toi? Tänne. Apu. Joo. Ota kuvaa. Apu hei. No siellä on naapa. No onko se parempaa nyt siellä? No on tietenkin parempaa. Mehän otettiinkin yksi vety vaan puokkiin, kun me just käytiin itse asiassa syömässä tossa. Oli niin kova nälkä. Nyt kun on vety syöty, niin käydään Marttojen vohvelikioskilta vielä hakee jälkkäriksi vohvelit. 12 eri vaihtoehtoa. Otetaan varmaan perus hillovohvelit. Sitten joudutaankin lähtee vissiin kotiin päin. Siellä on vadelmalla ja tää on mansikkahillolla. Ja kupillinen teet. Eiköhän näillä pärjää sitten kotia asti. Ehkä mä käppäilen tässä vähän satamassa vielä. Linnoituksella käyvään pörräämässä. Hieno katto tossa autossa. En tiedä näkyykö kameralle, mut kimaltelee aika makeesti. Oho, tulipas täysolo noista herkuista. Lähdetään vähän kävelemään tuonne hiekkalinnoille päin. Eli tuonne päin. Tästä olisi mukava lähteä vaikka vesillekin. Tai tuonne terassille istumaan. Yhdistää ne kaksi terassia. Niin, voisi ne yhdistääkin, että lähtisi ton Kamillan kyytiin vaikka. Sieltähän lähtisi tota... Lähteekö kuuelta lähtisi?
risteily. No, ehkä me ollaan mökillä takaisin ennen sitä. Saaristodista jos torstaisin. Lauantaina kello 18 olisi kanava saaristoristuja. Ois se ihan hauska. Stars. Minkäänlaista olisi seilata tommosella huvialuksella. Tai tommoselle Amandalle. Tultiin tähän hiekkalintujen luo. Apua ei saanut tulla sinne, koska siellä on perrosnookyltit. Eli ei koiria. Mutta minäkään kattoo. Kiertää nää nopsaa ja sitten pääsee tota emäntä kattoo kanssa. Karhu, siellä oli joku raktori tuolla. Täällä on joku hirvi. Kala. Made. Sitten on joku vähän isompi kisu. Hauki. Järvikasveja ja hyönteisiä. Saana ja naali. Tunturisopuli. Siellä. Tunturipöllö. Noissa on varmaan jotain vähän sideainetta laitettu, että ne koko kesän kestää tossa. Mykobioota, sienistä. Siinä on tommonen jättimäinen kanto, missä on noita kääpäsieni. Nyt tänne tulee joku hirveä turistirlössi. Ei se mitään. Jänis ja mustikat. Kimalainen. Siellä on joku sammakko. 7 pilkku. Ja joutsen. Sitten mennään käymään tuolla sisällä. Siinä on kettu. Siellä näkyy ketun jäljetkin. Siihen se on tullut pötkölle. Ahvena. Saimaan norppa. Karhunpentu.
Siili ja tammenterha. Siellä on sisilisko. Ja liito oraava vadelman päällä. Hienoja ovat kyllä. Hiekkalinnan veistokset. Tuolla näkyy se kalanpyrstö, mutta hauenpyrstö. Tuossa. Ja on kyllä aika kuumakin täällä. Mä lähden nyt papun vahtivuoroihin. Pääsee sitten Evikin katsomaan näitä jutskia. Lähdetään sitten kohta tonne linnoitukselle. Joo. Oltiin kuitenkin ristillä heti ihan Papulla on mahdoton määrä mielenkiintoisia hajuja täällä nuuskittavan. Nyt taitaa tulla kakki. Tuossa äsken mikä vesiportin portti, eikä mikään vesiportti tai joku tämmönen, siinä oli jotain näitä kasvien opastusjuttuja, niin ollaan tuolta kaukaa Venäjältä, Venäjän aroilta tullut tännekin jotain kasveja, venäläisten sotilaiden viljan. Paljon täällä olisi kaikkea nähtävää. Mutta tossa on hieno kuva. Minkä näköinen tämä alue on ehkä ollut. 1780. Hieno moottoripyörä. Täällä kaikkea museoita, tuossa olisi Lappeenrannan taidemuseo. Taitaa olla kiinni. Siellä olisi jotain gallerioita ja jotain tämmöisiä. Tuolla olisi joku kesäteatteriesitys. Mut me tultiin tänne juomaan janojuomia. Siellähän oli ihan hyvät virvokkeet. Tuossa siinä kesäteatterissa olikin stand-up-komiikkaa. Käppäili, ei saanut nauhalle, käveli tuo mikä Ali Jahankiri. Ali Jahankiri, joo, just se. Ei saatu videolle Alin haastattelua, valitettavasti. Sillä oli kiire varmaan tekee omaa showta tonne. Ja papu sai vettä. Papu ampuu alapäivältä.
siellä on se esitys. Tästä eteenpäin, kun on pusupuisto sitten. Siinä on rakuunapatsas. Semmonen. Muistan. Nyt me lähdetään varmaan kotiin päin ajelemaan. Auto olisi tuolla, vessa olisi tuolla. Kohti vessaa. Tää Lappeenranta vedynsyöntivideo varmaan rupeaa päättymään tähän. Kiitos ja pahoittelut tästäkin videosta. Morjens.